Parhaista kurkuista parhaat. Felix, kurkut, Felix, viipaleet, Felix. Perinteiset mausteet. Felix. Niistä syntyy maku, maku, maku. Vain parhaat kurkut, parhaat viipaleet ja perinteiset mausteet. Niistä syntyy herkulliset makuviipaleet kurkut. Felix, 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 herkkujen ruokapöytään. Pienikin juttu tuo valoa pimeään. Juuri nyt monet meistä puhuvat 1-0-9 kaukopuhelua. Soita sinäkin. Ja ystävä lähellä palvelulla se käy vieläkin edullisemmin ja helpommin. Alo. No hei, Eero täällä. No hei. Ei tää on vielä mikään aika mennä nukkumaan. Pysyvästi halvat säästärihinnat kestävät vertailun. Esimerkiksi Jogi-jogurtti 4,90. Kultarypsi pöytämargariini 3,90. Libero Vaipa 8,9. Nähdään säästärissä. Kun haluat lisää tietoa suoramarkkinoinnista, soita 9800 50555. Mikromedia. Punajuuret parhaimmat ja makoisat, viipaleet tai kokonaiset. Punajuuri tuo makua ja iloista väriä. Felix, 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 herkkujen ruokapöytään. Siihen miettiudut huomenna. Saarioisten broiler- ja lihapöyrykät 17,95. Kultarypsi margariini 10 markkaa 3 rasiaa. Sekä jakki makupalat 5 purkkia 10. Rajoituksetta, ei jälleen myyjille. Citymarketit ja CM-tavaratalo. Hyvää myöhäisiltaa. Kymmene ja Repola sulautuvat. Uuden yhtiön nimeksi tulee UPM 10 Oy eli United Paper Mills 10. Se on liikevaihdoltaan Euroopan suurin ja maailman suurimpia metsäyhtiöitä. Yhtiö aloittaa toimintansa vappuna. UPM 10 metsäteollisuuden liikevaihdoksi tulee noin 45 miljardia markkaa ja henkilöstön määrä on noin 32 000. Yhtiön toimitusjohtajaksi nimitettävä yhtyneiden paperitehtaiden varatoimitusjohtaja Juha Niemelä vakuuttaa, ettei fuusion takia irtisanota yhtään ihmistä eikä yhtään laitosta lopeteta. Bosnian poliittinen johtaja Radovan Karadžić sanoo, että Naton risteilyohjusisku merkitsee sodan julistusta Bosnian Serbia vastaan. Karadžić lähetti viestin avoimessa kirjeessä, joka oli osoitettu Yhdysvaltain, Venäjän ja Britannian johtajille. Karadžićin mukaan serbit harkitsevat vetäytymistä rauhanneuvotteluista. Yhdysvallat lähettää Bosniaa lisää huippunykyaikaisia aseita. Uutistoimisto Reuterin mukaan tutkassa näkymättömät stealth-hävittäjät lähtevät alueelle heti, kun Italia antaa niiden käyttää Avianon lentokenttää. Stealth-hävittäjiä käytettiin menestyksekkäästi Persianlahden sodassa Irakia vastaan. Tuhannet ihmiset ovat jälleen osoittaneet mieltään Ranskan ydinkokeita vastaan Pariisissa. Noin 100 järjestön marssi sujui ilman välikohtauksia. Edellisen kerran Pariisissa marssittiin viime keskiviikkona heti Ranskan ydinkokeen jälkeen. Norjan tämänpäiväisissä kunnallisvaaleissa ovat parhaiten menestyneet hallitseva työväenpuolue ja siirtolaisvastainen edistyspuolue. Vaalien häviäjiä ovat ennusteiden mukaan keskustapuolue ja sosialisti Venstre, jotka vastustivat Norjan EU-jäsenyyttä. Ääntenlaskenta on vielä kesken. Hollantilainen ruoppaaja sai pohjakosketuksen Kokkolan sataman edustalla tänään iltapäivällä. Yli 100 metrin alus sai vuodon ja kallistui muutaman asteen. Se pääsi kuitenkin laituriin omin voimin. Sää on huomenna koleaa ja kosteaa. Aamulla on enimmäkseen pilvistä ja paikoin sumuista. Lämpötila 3-10 astetta. Iltapäivällä sää jatkuu poutaisena ja muuttuu maan länsiosassa selkeämmäksi. Lämpötilat kohoavat aamun lukemista. Nyt uutistoimituksesta toivotamme hyvää yötä. Miss Skandinaavia 1996 valitaan ensi lauantaina MTV3 suorassa lähetyksessä. Teillä, hyvät katsojat, on mahdollisuus valita tytöistä oma suosikkinne ja soittaa hänelle varattuun numeroon.
Tytöt, olkaa hyvä. Näin maanantai-illan päätteeksi on luvassa 1,5 tuntia maailman parasta rock'n'rollia. Legendaarinen The Rolling Stones kävi myös Helsingissä Voodoo Lounge-kiertueellaan kesäkuussa. Olympiastadion oli täynnä, mutta kaikki eivät silti mahtuneet mukaan. Mutta eipä hätää, seuraavassa nähdään saman kiertueen konsertti viime marraskuulta ja paikkana on Miamin Joe Robbie Station. Stonesien lisäksi lavalla nähdään illan aikana Bo Diddley, Robert Gray ja Whoopi Goldberg, joten olkaapa hyvä, The Rolling Stones. Tänään voisin syödä kunnon aamiaisen, jotain täysjyvää. Joo, täysjyvä vehnää ja paljon kuituja. Ja sen pitää olla herkullisen rapeaa. Mutta tässähän ne on kaikki. Kellogg's Bran Flakes. Aikuisille. Täysjyvä vehnä, kuidut, rapeat hiutaleet. Kellogg's Bran Flakes. Täysjyvä, kuidut, rapeat hiutaleet. Tässä ne on kaikki. Kellogg's Bran Flakes. Organics. Ainoa shampoo, jossa on glukasilia. Yhtä luonnon omista hiusravinteista. Glukasil ravitsee hiuksen ainoaa elinvoimaista osaa, hiusjuurta, ja vahvistaa hiusta sisäisesti. Siksi Organics shampoo saa hiuksesi säteilemään uutta elinvoimaa, terveyttä ja kauneutta. Juuresta latvaa. Organics Shampoo. Terveistä juurista kasvaa kauniit hiukset. Uskon, että pitopalvelumme hyvä maine johtuu siitä, että huolehdimme pienistäkin yksityiskohdista. Tämä on pieni yritys. Pesemme jopa pyykkimme itse. Pitkiin pöytäliinoihin tulee paljon ruokatahroja. Suklaata, chiliä, champagnea, jopa maitokahvia. Kokeilimme useita eri pesujauheita, mutta ne eivät aina poista kaikkia tahroja. Melkein puhdas ei riitä, sillä pöytäliinoja on käytettävä jälleen seuraavissa juhlissa.
Ariel Futurilan tulevat nyt puhtaammiksi. Kaikista näistä erilaisista tahroista eivät toiset tiivistepesujauheet aina selviä, mutta Ariel Futur pesee vaatteet puhtaammiksi. Nyt lähes kaikki pöytäliinamme ovat niin upeita kuin pitääkin. Kun vaadit puhdasta, vaadi Ariel Futur. Vie päiviä valmistautua ja kaikki on ohi muutamassa tunnissa, mutta siinä onkin koko pitopalvelun viehätys.